Luukkaan evankeliumi, osa 2. Ja aiheenamme on tänään, miksi, miten ja kenelle Luukas kirjoitti. Ja tulemme käsittelemään Luukkaan ensimmäisen luvun 4 ensimmäistä jaetta. Viime kerralla esittelimme Luukkaan evankeliumin yleisesti, ja tänään siis pääsemme itse tekstiin. Eli Luukas 1:1-4. Koska monet ovat ryhtyneet tekemään kertomusta meidän keskuudessamme tosiksi tunnetuista tapahtumista sen mukaisesti, kun meille ovat kertoneet ne, jotka alusta asti ovat omin silminne nähneet ja olleet sanan palvelijoita, niin olen minäkin, tarkkaan tutkittuani alusta alkaen kaikki, päättänyt kirjoittaa ne järjestyksessään sinulle, korkea-arvoinen Teofilus, että oppisit tuntemaan, kuinka varmat ne asiat ovat, jotka sinulle on opetettu. Luimme juuri Luukkaan ensimmäisen luvun 4 ensimmäistä jaetta, jotka yhdessä muodostavat esipuheen hänen kirjalleen. Nämä 4 ensimmäistä jaetta ovat siis esipuhe koko Luukkaan evankeliumille. Ja Luukkaan evankeliumin varsinainen tarina siis alkaa vasta jakeessa 5, Herodeksen Juudean kuninkaan aikana. Se tarina siis alkaa jakeessa 5, mutta ennen sitä Luukas kirjoitti tosiaan tämän esipuheen, joka kattaa jakeet 1-4, jotka juuri luimme. Ja tämä oli aivan tyypillistä. Jopa muut sen ajan oppineet ja koulutetut kirjoittajat, heillä oli tapana kirjoittaa aina jonkinlainen esipuhe kirjoituksilleen. Ja Luukkaan esipuhe ei kuitenkaan ole mikään tyhjänomainen esipuhe, joihin monesti nykykirjoissa törmäämme, vaan se kätkee sisällensä paljon enemmän kuin mitä ensisilmäykseltä ehkä huomasimme. Jäikö sinulle mieleen mitään erityisen silminpistävää äsken lukiessamme Luukkaan esipuheen? Luen sen nyt uudestaan, mutta tällä kertaa painotan avainkohtia, joihin et ehkä kiinnittänyt ensimmäisellä kerralla huomiota. Eli luen sen nyt uudestaan painottaen joitain avainkohtia. Koska monet ovat ryhtyneet tekemään kertomusta meidän keskuudessamme tosiksi tunnetuista tapahtumista sen mukaisesti, kun meille ovat kertoneet ne, jotka alusta asti ovat omin silminne nähneet ja olleet sanan palvelijoita. Niin olen minäkin tarkkaan tutkittuani alusta alkaen kaikki päättänyt kirjoittaa ne järjestyksessään sinulle, korkea-arvoinen Teofilus, että oppisit tuntemaan, kuinka varmat ne asiat ovat, jotka sinulle on opetettu. Ja tässä on 3 avainkohtaa, joihin syvennymme tänään. 1. Jeesuksen elämä ja teot eivät olleet mitään satuja. Niillä oli monta silminnäkijää ja niistä tiesivät monet. Tämä tuli ilmi jakeissa 1 ja 2. Toinen avainkohta on se, että Luukas oli pätevä historioitsija. Tämä tuli ilmi jakeessa 3. Ja 3. avainkohta oli, että Luukas kirjoitti vakuuttaakseen lukijan siitä, että se, mitä hänelle oli opetettu Jeesuksen elämästä ja teoista, oli totta. Tämä tulee ilmi jakeessa 4. No entä miten meidän tulisi tutkia tai ymmärtää Luukkaan kirjoitukset? Aloitetaan tällä. Luukas, kuten muutkin sen aikaiset oppineet ja koulutetut kirjoittajat,
aloitti siis kirjoituksensa esipuheella, joka kattaa jakeet 1-4. Ja on myös mainitsemisen arvoinen asia, että kaikki 4 ensimmäistä jaetta yhdessä muodostavat alkuperäisellä kreikan kielellä yhden erittäin pitkän ja hienostuneen lauseen, jossa on pitkälle vietyjä nuansseja niin rakenteen kuin itse kirjoitustyylinkin suhteen. Meillä ei kuitenkaan ole aikaa tämän saarnan puitteissa keskittyä näihin yksityiskohtiin, mutta sanottakoon, että kirjoitustyylin perusteella on ilmeistä, että Luukas oli varsin koulutettu mies, mikä tietenkin sopii yhteen sen kanssa, että hän oli lääkäri, kuten sarjan edellisessä osassa opimme. Luukas siis selvästi viestii esipuheensa kautta, että hänen kirjoituksensa tulisi ottaa vastaan vähintäänkin samalla vakavuudella kuin muutkin sen aikaiset kirjat, joihin oli vaivauduttu laatimaan taidokas esipuhe. Luukkaan kirjoituksilla on vakava historiallinen painoarvo, ja täten koulutetuimpienkin kreikkalaisten tulisi ottaa ne vastaan historiallisina tosiasioina. Jos me siis myönnämme Luukkaan olleen älykäs ja taitava kirjoittaja, kuten nykypäivän tutkijat sanovat hänen olleen, niin meidän ei ole vaikeaa olettaa hänen osanneen ilmaista kirjoituksissaan juuri haluamansa sanoman, etenkin kun huomioimme hänen taidokkaan esipuheensa. Jos lisäämme tähän kaikkeen vielä Pyhän Hengen johdatuksen, niin Luukkaan kirjoitusten todenmukaisuus vielä korostuu. Lukiessamme Luukasta on siis loogista olettaa, että Luukas yritti viestiä lukijalleen juuri sitä, mitä luonnollisesti luemme tekstistä. Ja tämä mielessä pitäen siirrytään ensimmäiseen jakeeseen. Luukas 1.1 ja otsikko tälle on minun keksimä otsikko: Jeesuksen elämä ja teot eivät ole keksittyjä tarinoita. Ja luetaan tämä ensimmäinen jae vielä uudestaan. Koska monet ovat ryhtyneet tekemään kertomusta meidän keskuudessamme tosiksi tunnetuista tapahtumista. Monet olivat siis ryhtyneet tekemään kertomusta, eivät harvat, vaan monet. Nämä asiat olivat siis sen verran tärkeitä tai mielenkiintoisia, että niistä kertoivat monet. Ja mistä he kertoivat? Mistä nämä monet kertoivat? Tosiksi tunnetuista tapahtumista. Monet tutkijat ovat muuten sitä mieltä, että tarkempi käännös kreikan kielestä tässä olisi sanoa täyttyneistä tapahtumista. Eli miten Jeesuksen elämä ja kuolema täyttivät monet vanhan testamentin lupaukset. Näin se on käännetty esimerkiksi NASB ja ESV-käännöksissä. Mutta oli paras käännös sitten tosiksi tunnetuista tai täyttyneistä tapahtumista, niin kummatkin ovat totta. Nämä tapahtumat, eli Jeesuksen elämä ja teot, täyttivät monet vanhan testamentin lupaukset, ja samalla ne olivat myös tosiksi tunnettuja tapahtumia. Eli Jeesuksen elämä ja teot täyttivät monet vanhan testamentin lupaukset, ja Jeesuksen elämä ja teot olivat myös tosiksi tunnettuja tapahtumia. Ja sehän on jopa aivan loogista, että monet Jeesuksen elämän tapahtumat olivat tosiksi tunnettuja. Jeesus opetti yli 3 vuotta suhteellisen pienessä maassa tehden monta ihmetekoa. 1000 ihmiset kerääntyivät katsomaan ja kuulemaan häntä kerrallaan,
kuten Luukas 9.14 kertoo. Ja monet, jotka edes koskivat hänen vaatteisiinsa, parantuivat sairauksista. Ja muistapa, että Raamatussa on lueteltu vain murto-osa Jeesuksen tekemistä ihmeistä. Johanneksen kirjan lopustahan luemme, Johannes 21.25, seuraavasti. On paljon muutakin, mitä Jeesus teki. Ja jos se kohta kohdalta kirjoitettaisiin, luulen, etteivät koko maailmaan mahtuisi ne kirjat, jotka pitäisi kirjoittaa. Ei olisi edes mikään kohtuuton olettamus, että Jeesus olisi jopa lähes eliminoinut monet sairaudet ja vaivat vaikuttamiltaan alueilta. Ei ole siis mikään ihme, että monet kertoivat näistä tapahtumista ja että ne olivat tosiksi tunnettu monien tuhansien ihmisten oltua niitä henkilökohtaisesti todistamassa. Luukas 9.14. No eikö sitten muissa Jeesuksen aikaisissa kirjoituksissa pitäisi olla mainintoja hänestä, eikä ainoastaan Raamatun sivuilla? Pitäisi, ja onkin. Tämä tosiasia tulee yllätyksenä monelle, joka pitää Jeesusta satuhahmona ja kuvittelee, että kristityt sokeasti uskovat häneen ilman mitään todisteita tai loogisuutta. Itse asiassa todisteet ja loogisuus ovat kristinuskon puolella, eivätkä sitä vastaan. Israel kuului Jeesuksen aikaan Rooman valtakuntaan, ja kuinka ollakaan, kaksi kuuluisimmista ja arvostetuimmista keisarillisen Rooman historioitsijoista, Josefus ja Tacitus, elivät silloin, kun Jeesuksen aikalaisia oli vielä elossa. Ja he kummatkin mainitsevat Jeesuksen ja hänen ristiinnauletsemisen kirjoituksissaan. Tästä voi lukea lisää englanninkielisestä Wikipediasta, kun laittaa hakusanaksi historicity of Jesus, eli historicity of Jesus. Ja nämä historioitsijat Josefus ja Tacitus eivät muuten itse olleet kristittyjä, ja toinen heistä, Tacitus, jopa oli myös Rooman senaattori, joka vihasi kristittyjä. Heillä ei siis ollut mitään motiivia tukea millään tavoin mitään keksittyjä juttuja Jeesuksesta, vaan he kirjoittivat pelkästään siitä syystä, että he olivat historioitsijoita ja Jeesus oli ollut sen verran vaikuttava tekijä sikäläisessä yhteiskunnassa, että jokaisen itseään kunnioittavan historioitsijan oli hyvä hänet mainita. Eikä Jeesuksen ihmeitäkään muuten alettu kyseenalaistamaan ennen kuin paljon myöhemmin. Kukaan Jeesuksen aikalaisista, eivätkä heti seuraavatkaan sukupolvet, kiistäneet hänen ihmettekojaan, eivät edes kristittyjen vihaajat. Minkä takia he eivät kiistäneet Jeesuksen ihmettekoja? He eivät yksinkertaisesti voineet tehdä näin, vaikka olisivat ehkä halunneetkin, koska koko sen aikainen yhteiskunta sillä alueella tiesi Jeesuksen teoista. 10 000 olivat nähneet Jeesuksen ja hänen tekonsa omin silmin. Tämän takia fariseuksetkaan eivät voineet kiistää Jeesuksen tekoja, ja täten ainoa ase, joka jäi heidän käyttöönsä, oli mikä? Sanoa, että Jeesus teki tekonsa Belzebulin eli saatanan voimalla. Se oli ainoa asia, jonka fariseukset pystyivät sanomaan. Kaikki näkevät Jeesuksen tekemän ihmeitä. Hän siis sai voimansa jostain. Ja fariseukset eivät voineet tunnustaa, että se voima tuli Jumalalta, joten heidän ainoa aseensa oli väittää, että Jeesus sai voimansa saatanalta.
Matteus 12:24. Jeesus, hänen tekonsa ja opetuksensa eivät siis olleet mitään satuja tai mielikuvituskertomuksia, vaan täyttymykset monista vanhan testamentin lupauksista. Jeesuksen teot ja opetukset olivat monien tiedossa ja ne olivat tosiksi tunnettuja tapahtumia. Ja kaikesta tästä Luukas aikoo nyt kertomansa mukaan järjestelmällisesti kirjoittaa. Ja siirrytään jakeeseen 2, jolle olen antanut otsikoksi silminnäkijätodistus. Jae 2. Sen mukaisesti, kun meille ovat kertoneet ne, jotka alusta asti ovat omin silmin ne nähneet ja olleet sanan palvelijoita. Tässä Luukas antaa vielä yhden lisäsyyn Jeesuksen elämän ja tekojen luotettavuudelle. Ne tulevat suoraan silminnäkijöiltä. Jopa nykypäivänä oikeudessa annetaan silminnäkijätodistukselle merkittävä painoarvo. Silminnäkijä kertoo näitä asioista ihan eri vakaumuksella ja tarkkuudella kuin joku, joka on vain kuullut jostakin asiasta. Ja Luukkaan toinen kirja, Apostolien teot, alkaa Jeesuksen valtuuttaessa opetuslapsensa, jotka olivat kaikki silminnäkijöitä, olemaan hänen todistajiaan. Ja myös opetuslasten ensimmäinen tehtävä apostolien teoissa oli mikä? Korvata luopio Juudas. Ja mikä oli ainut asia, joka mainitaan vaatimuksena liittymään 12 opetuslapsen joukkoon? Se, että ehdokas on yksi niistä miehistä, jotka ovat vaeltaneet meidän kanssamme kaiken sen ajan, jona Herra Jeesus kävi sisälle ja ulos meidän tykönämme, Johanneksen kasteesta alkaen hamaan siihen päivään, jona hänet meiltä otettiin ylös. Apostolien teot 1:21-22. Eli toisin sanottuna, Juudaksen korvaajan tuli olla Jeesuksen elämän ja ihmettekojen silminnäkijä alkaen Jeesuksen kasteesta hänen taivaaseen nousuunsa. Kerta toisensa jälkeen apostolien teoissa opetuslapset mainitsevat, että he olivat todistajia, eli silminnäkijöitä sen suhteen, mitä he julistivat. Apostolien teot 2:32. Tämän Jeesuksen on Jumala herättänyt, minkä todistajia me kaikki olemme. Apostolien teot 3:15. Mutta elämän ruhtinaan te tapoitte. Hänet Jumala on herättänyt kuolleista, ja me olemme sen todistajat. Ja voit lukea myös Apostolien teot 5:32, 10:39-41, 13:31. Apostolinen saarnaus siis pyrki vakuuttamaan kuulijat ainakin osittain sillä, että heidän julistuksensa perustui heidän näkemäänsä. Ja huomaa, että tässä jakeessa 2 Luukas ei muuten viittaa mihin tahansa silminnäkijöihin, vaan sellaisiin silminnäkijöihin, jotka olivat myös sanan, eli evankeliumin, palvelijoita. He olivat siis nähneet ja uskoneet. Ja on myös varmaa, että nämä silminnäkijät ja sanan palvelijat kertoivat asioista totuuden mukaisesti, koska jakeen 1 mukaan monet olivat ryhtyneet kertomaan muille näiden silminnäkijöiden kertomuksista, ja ne olivat yleisesti tosiksi tunnettuja tapahtumia. Ja siirrytään jakeeseen 3, jonka otsikoksi olen antanut Luukas historioitsijana ja teologina.
Jae 3. Niin olen minäkin, tarkkaan tutkittuani alusta alkaen kaikki, päättänyt kirjoittaa ne järjestyksessään sinulle, korkea-arvoinen Theophilus. Tässä käy ilmi, että Luukas oli huolellinen tutkija ja pätevä historioitsija. Hän oli ensinnäkin tutkinut tarkkaan, alusta alkaen, kaikki jakeessa 1 mainitut tosiksi tunnetut tapahtumat. Ja kaikista näistä asioista, joita Luukas oli tarkkaan tutkinut, hän on nyt päättänyt kirjoittaa ne järjestyksessään. Luukas ei siis kirjoittanut mistään, mitä hän ei ollut tarkkaan tutkinut. Hän ei lisännyt mitään epävarmaa kirjoituksiinsa, vaan hän käytti pelkästään tosiasioita, jotka tulivat suoraan silminnäkijöiltä. Ja Luukas oli myös hyvä teologi, sillä hän tosiaan kirjoitti järjestyksessään, tai selvemmin kääntäen järjestelmällisesti. Näin hän hyvä teologi toimii. Hän opiskelee Jumalan asioita systemaattisesti ja sitten esittää asiat muille progressiivisesti, järjestelmällisesti, loogisesti ja vakuuttavasti. Luukas on järjestänyt kirjoituksensa yleiseen kronologiseen järjestykseen Jeesuksen syntymästä kuolemaan ja ylösnousemukseen. Ja tämän yleisen kronologisen järjestyksen puitteissa Luukas on myös osittain järjestänyt kirjoituksiaan aihepiirittäin, esimerkiksi Luukas 3.19, sekä maantieteellisesti Jeesuksen vaikuttamisen yleisen painopisteen mukaan. Eli Luukas aloittaa Galileasta, siirtyy Samariaan, Jerusalemiin, takaisin Judea-Samariaan ja sitten lopulta painopiste siirtyy Roomaan apostolien teoissa. Luukas myös kirjoitti niin sanotulla historiankirjoitustyylillä, kuten tulemme selvästi huomaamaan, kun aikanaan käymme läpi Luukkaan evankeliumin 2. ja 3. luvun ensimmäiset jakeet. Ja toisin kuin monet muut Raamatun kirjoittajista, Luukas ei ollut yksi Jeesuksen opetuslapsista eikä apostoli, vaikka hän tosin oli apostoli Paavalin läheinen matkakumppani, Kolossalaiskirje 4.14. Luukas ei siis kirjoita evankeliumissaan silminnäkijänä, vaan historioitsijana, joka on mahdollisesti haastatellut silminnäkijöitä, lukenut muita asiaan liittyviä kirjoituksia ja yleisestikin tehnyt kaikin puolin huolellista tutkimusta kyseisistä asioista. Tämä muuten ehkä selittää, minkä takia Luukas kirjoittaa näistä asioista, joista jo monet ovat ryhtyneet tekemään kertomusta. Jakeen 3 alussahan Luukas liittää itsensä muiden joukkoon, jotka ovat jo kertoneet näistä asioista. Luukas kirjoittaa, niin olen minäkin päättänyt kirjoittaa ne. Vaikka monet olisivat näistä asioista kertoneetkin ja jopa kirjoittaneet, niin he eivät välttämättä tehneet sitä niin järjestelmällisesti tai samoja asioita painottaen kuin Luukas. Kuten jo edellisessä saarnassa totesimme, Luukkaan evankeliumihan on monessa mielessä jopa kattavampi kuin Matteus ja Markus. Luukas siis tunsi, että hänellä oli jotain annettavaa kirjoituksissaan, kuten hänellä olikin. Ja siirrymme seuraavaan jakeeseen, jae 3, jolle olen antanut otsikoksi
kenelle Luukas kirjoitti. Luukkaan evankeliumi ja apostolien teot olivat osoitetut Theophilus-nimiselle henkilölle. Theophilus tarkoittaa kirjaimellisesti Jumalan rakastama. Ja se tulee siitä, kun sanan alkuosa Theo tarkoittaa Jumalan ja loppuosa Philos tarkoittaa rakastama. Eli Jumalan rakastama. Luukkaan tekstistä tiedämme myös, että Theophilus ei ollut kuka tahansa tossunkuluttaja, koska Luukas sanoo korkea-arvoinen Theophilus. Tätä samaa adjektiivia korkea-arvoinen on käytetty 3 muuta kertaa Uudessa testamentissa puhuttaessa Rooman kuvernööreistä. Apostolien teot 23-26 sekä 24-2. Ja tämä ei tarkoita, että Theophilus oli kuvernööri, mutta joku tärkeä mies kuitenkin, jolla oli ehkä joku korkea Rooman valtakunnan virka. Sen enempää emme Theophiluksesta tiedä, koska Raamattu ei meille sitä kerro. Luukas kuitenkin luultavasti oletti, että hänen kirjoituksensa jaettaisiin myös muille kristityille, aivan kuten hänen matkakumppaninsa Paavalin kirjeet, kolossalaiskirje 4.16. Ja muutkin antiikin ajan kirjoittajat omistivat kirjoituksensa usein jollekin tietylle henkilölle, vaikka he kirjoittivatkin suuremmalle yleisölle. Esimerkiksi Josephus against Apinon oli sellainen kirjoittaja, joka kirjoitti suuremmalle yleisölle, vaikka omistikin kirjoituksensa tietylle henkilölle. Luukkaan kirjoitusten perusteella tiedämme myös Luukkaan olettavan, että lukijat olivat kristittyjä. Hän ei yritä selittää asioita, joita ei-uskovaisen olisi vaikea ymmärtää, kuten esimerkiksi termit ihmisen poika ja Jumalan valtakunta, joita hän käyttää selittämättä niitä sen kummemmin. Ja jakeessa 4 Luukashan myös viittaa nimenomaan asioihin, jotka sinulle on jo opetettu. No entä miksi Luukas kirjoitti? Se selviää jakeesta 4. Jakeesta 4 selviää, mikä oli Luukkaan kirjoitusten tavoite. Miksi hän kirjoitti Luukkaan evankeliumin? Äsken opimme, että Luukas kirjoitti kristityille. Silloin on myös aika selvää, että hänen kirjoituksiensa tarkoituksena oli jollain tapaa palvella kristittyjä ja heidän tarpeitaan. Meidän iloksemme Luukas myös kertoo meille tasan tarkkaan kirjoitustensa tarkoituksen, kuten sen aikaisten kirjoittajien tapana oli esipuheessaan tehdä. 4. jakeessa Luukas sanoi kirjoittavansa, jotta sinä, korkea-arvoinen Theophilus, oppisit tuntemaan, kuinka varmat ne asiat ovat, jotka sinulle on opetettu. Mikä siis oli Luukkaan kirjoitusten päätavoite? Vakuuttaa lukijat siitä, että se, mitä heille oli opetettu Jeesuksen elämästä ja opetuksista, oli totta, aivan kuten hyvän teologin kuuluukin tehdä. Voi esimerkiksi olla mahdollista, että Theophilus ja muut kristityt olivat ymmällään siitä, miksi kristityt kokivat vainoa. Miten oikean Jumalan palvominen voi johtaa vainoon? Jopa monet meistä ajattelevat nykyään samaan tapaan, kun kohdallemme tulee jotain vastoinkäymisiä. Miten näin voi tapahtua? Olemmehan Jumalan lapsia. Luukas 9.23
antaa meille vastauksen. Ja hän sanoi kaikille, jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä ja ottakoon joka päivä ristinsä ja seuratkoon minua. Eli Jeesuksen seuraaminen ei tee elämästämme helpompaa, toisin kuin vaurausella evankeliumin julistajat ehkä haluavat todistaa, vaan se on juuri päinvastoin. Jeesus sanoo, että se on juuri päinvastoin. Ottakoon joka päivä ristinsä ja seuratkoon minua. Ja kieltäköön itsensä. Ei tämä kuulosta vaurausevankeliumilta. Toinen asia, mikä Teofilusta ja sen ajan ei-juutalaisia kristittyjä ehkä askarrutti, oli se, että suurin osa juutalaisista ei hyväksynyt Jeesusta. Luukas täten muistuttaa heitä ja samalla meitä, että ei kristinusko ollut mikään uusi uskonto. Päinvastoin kristinuskossa täyttyvät Mooseksen ja profeettojen kirjoitukset, kuten aiemmin ensimmäistä jaetta käsitellessämme totesimme. Vanhankin testamentin aikainen etninen Israel koostui 2 kansanosasta. Uskollisesta Israelin osasta, joka seurasi vanhan testamentin patriarkkojen uskoa, ja epäuskoisesta Israelista. Uskollinen ryhmä oli profeettain lapset, ja epäuskoinen ryhmä taas koostui niistä, jotka tappoivat profeetat. Luukas muistuttaa lukijoitaan tästä muun muassa jakeissa Luukas 6:23, 11:47-48, 50, 13:34. Siten kristinusko samoin koostuu uskollisesta Israelista sekä niistä pakanoista, pakana eli ei-etninen juutalainen, jotka olivat liittyneet uskolliseen Israeliin uskon kautta Jeesukseen ja täten elävät vanhan testamentin lupausten täyttymisen aikaa, joka alkoi Jeesuksen saapuessa Messiaana, Kristuksena. Eli sanon tämän vielä uudestaan. Kristinusko koostuu uskollisesta Israelista sekä niistä pakanoista, jotka ovat liittyneet uskolliseen Israeliin uskon kautta Jeesukseen ja täten elävät vanhan testamentin lupausten täyttymisen aikaa, joka alkoi Jeesuksen saapuessa Messiaana eli Kristuksena. Tämä näkyy erittäin selvästi apostolien tekojen varhaisissa saarnoissa, joissa apostolien sanoma painottaa vanhan testamentin jatkuvuutta. Pohjimmillaan varhainen kristillinen julistus oli, että Abrahamille, Iisakille, Jaakobille ja profeetoille annetut lupaukset ovat täyttyneet. Julistuksen aiheena ei ollut, hei, haluatko liittyä uuteen uskontoon? Vaikka Luukas ei painota vanhaa testamenttia samalla lailla kuin Matteus, niin kuitenkin käydessämme läpi Luukkaan evankeliumia tulemme monesti kohtaamaan tämän aiheen lupauksesta ja täyttymyksestä sekä odotuksen uuden aikakauden alkamisesta. Luukas siis oletti, että hänen työnsä taustalla olevat silminnäkijätodistukset antaisivat hänen lukijoilleen lisää varmuutta opetuksista, joita heille oli jo jakeen 4 mukaan opetettu ja joista myös Luukas nyt kirjoittaa. Tämä silminnäkijöiden todistus yhdessä Pyhän Hengen todistuksen kanssa, apostolien teot 5.32, tulisi tekemään lukijoille tiettäväksi, että heidän aiemmin saamansa opetukset ja Luukkaan uudet opetukset olivat
jumalallinen totuus. Ja tämä tuokin meidät seuraavaan kohtaan, nimittäin siihen, miksi Teofiluksen ja samalla meidän tulisi olla luottavaisin mielin sen suhteen, mitä meille on opetettu. Ja olen antanut otsikoksi tälle kohdalle, miksi meidän tulisi luottaa Uuden testamentin sanomaan. Ja annan 4 syytä. Ensimmäinen syy, miksi Teofiluksen ja meidän tulisi luottaa Uuden testamentin sanomaan, on todistus profetioista. Kautta kirjoitustensa Luukas osoittaa lukijoilleen, että Jeesuksen elämä, teot ja myöhemmin apostolien teoissa alkuseurakunnan kokemukset olivat osa vanhan testamentin profetioiden täyttymystä. Kuten aiemmin opimme, Luukkaan jakeessa 1 mainitsemat keskuudessamme tosiksi tunnetut tapahtumat voidaan tarkemmin kääntää keskuudessamme täyttyneet tapahtumat, eli miten Jeesuksen elämä ja kuolema täyttivät monet vanhan testamentin lupaukset. Tämä tulee ilmi Luukkaan jakeissa 4.21, 9.31, 18.31, 22.37. Luukas halusi siis vakuuttaa lukijansa kristillisen sanoman luotettavuudesta havainnollistamalla, miten vanha testamentti oli jo etukäteen ennustanut Jeesuksen elämän, ristiinnauletsimisen ja ylösnousemisen, ja kuinka jotkut juutalaiset torjuisivat hänet ja kuinka jotkut pakanat hyväksyisivät hänet Messiaana. Eli koska kaikki tämä, mitä Luukkaan lukijoille oli jo jakeen 4 mukaan opetettu, että oppisit tuntemaan, kuinka varmat ne asiat ovat, jotka sinulle on jo opetettu, koska nämä on harmoniassa vanhan testamentin profetallisten kirjoitusten kanssa, joihin lukijat jo luottivat, olisi varsin loogista, että heidän luottamus nyt vain kasvaisi niitä asioita kohtaan, joita heille oli jo Jeesuksen elämästä ja teoista opetettu. Eli Luukkaan lukijoille oli jo jakeen 4 mukaan opetettu asioita. Ja nämä asiat on harmoniassa vanhan testamentin profetallisten kirjoitusten kanssa. Täten, jos nämä asiat, joita näille lukijoille on jo Jeesuksesta opetettu, ovat harmoniassa vanhan testamentin profetallisten kirjoitusten kanssa, se on yksi syy, jonka takia näiden lukijoiden luottamus näitä Jeesuksesta heille opetettuja asioita kohtaan tulisi vaan lisääntyä. Toinen syy, minkä takia Teofiluksen ja meidän tulisi luottaa Luukkaan kirjoituksiin ja Uuden testamentin sanomaan, on silminnäkijä todistus. Kuten aiemmin totesimme, Luukas kirjoitti evankeliuminsa Jeesuksen tekojen silminnäkijöiden vielä eläessä. Kenenkään olisi siis ollut mieletöntä kirjoitella satuja samaan aikaan, kun asioiden silminnäkijät olivat elossa. Ja tämä olikin muuten yksi varhaiskirkon kriteereistä heidän päättäessään, mitkä kirjat kuuluivat Raamattuun ja mitkä eivät. Yksi kriteereistä oli, oliko kirja kirjoitettu apostolien aikana, kun silminnäkijät olivat vielä elossa, joko todistamassa tekstin puolesta tai sitä vastaan. Vastakohtana tälle on esimerkiksi kirja Hermaksen paimen, josta Muratorin fragmentti noin vuodelta 170
jälkeen Kristuksen syntymän, joka on, tämä Munatorin fragmentti on varhaisin Uuden testamentin kaanon, eli luettelo Raamattuun kuuluvista kirjoista, sanoo seuraavanlaisesti. Mutta Hermas kirjoitti Hermaan paimenen juuri äskettäin meidän aikanamme Rooman kaupungissa, kun piispa Pius, hänen veljensä, oli Rooman kaupungin kirkon virassa, ja siksi sitä pitäisi lukea. Mutta sitä ei voida lukea julkisesti ihmisille kirkossa luettuna profeettojen joukkoon, sillä heidän lukunsa on täynnä, eikä apostolien joukkoon, sillä se on syntynyt heidän aikansa jälkeen. Eli toinen syy, miksi meidän tuli luottaa Luukkaan kirjoituksiin, oli silminnäkijätodistus. Kolmas syy on loogisuus. Olisiko loogista ja todennäköistä, että Luukas, Jeesuksen opetuslapset ja apostolit tahallaan kirjoittaisivat valheita? Ei. Ensinnäkään ei olisi millään tavalla loogista, että he uskoisivat uskontoon, jossa totuuden kirjoittaminen on erittäin tärkeää, mutta sitten he itse kirjoittaisivat valheita. Joku kritiikko voi kuitenkin vastata tähän sanomalla, ehkä he kirjoittivat valheita asioista, joihin he eivät itse uskoneet. Tämäkään ei olisi mitenkään todennäköistä, kun otamme huomioon, että monet heistä tuomittiin kuolemaan uskonsa vuoksi. Itse asiassa vissiin kaikki 11 opetuslasta tuomittiin kuolemaan, ja Johannes, jota ei tuomittu kuolemaan, hänkin kuoli maanpaossa Patmoksen saarella. Kuka hullu siis suostuisi kuolemaan keksimänsä valheen vuoksi? Viimeistään silloin he sanoutuisivat irti uskostaan. Ja kun näitä hulluja ei ollut vain yksi, vaan useita, eikä kukaan perunut tai hylännyt uskoaan, vaikka heillä saattoi olla päänkatkaisu edessä. He siis todellakin uskoivat kirjoittamaansa. Tämä taas lisää meidän luottamustamme heidän kirjoituksiin, kun tiedämme, että kirjoittajat itse olivat valmiita kuolemaan kirjoitustensa edestä. Tämä muuten hyvinkin saattoi olla yksi syy, minkä takia Jumala salli heidän kuolla, ja usein väkivaltaisesti. Se lisäisi meidän uskoamme heidän kirjoituksiinsa. Kuinkahan moni nykypäivän vaurausevankeliumin kirjan kirjoittaja olisi valmis kuolemaan opettamiensa oppien puolesta? Tänä päivänä tosin monet ääri-islamilaiset ovat valmiita kuolemaan uskonsa puolesta, mutta se ei ole sama asia. Nämä ääri-islamilaiset tosiaan uskovat uskontoonsa, mutta huomioikaamme, että he eivät itse kirjoittaneet uskontoaan, vaan uskovat Muhammedin kirjoituksiin. Kysymys siis kuuluisi, olisiko Koranin kirjoittaja Muhammed, mies, jolla oli tarpeeksi varallisuutta yli 12 vaimoon, ollut itse valmis kuolemaan kirjoitustensa puolesta? Neljäs syy, miksi Teofiluksen ja meidän tulisi luottaa Luukkaan kirjoituksiin ja samalla Uuden testamentin sanomaan, on, koska se on Luukkaan kirjoitukset ja Uusi testamentti on erehtymätön Jumalan sana. Ja tämä on kaikkein ratkaisevin syy, jonka takia meidän tulee luottaa siihen. Luottaa siihen, että Luukkaan kirjoitukset ja Uuden testamentin sanoma on totta. Ja 2. Timoteus 3.16 kertoo meille seuraavasti.
Jokainen kirjoitus, joka on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta, on myös hyödyllinen opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi, kasvatukseksi vanhurskaudessa. Pyhä henki ohjasi Luukasta, ja täten kaikki hänen kirjoituksensa, kuten kaikki muutkin Raamatun kirjoitukset, ovat erehtymättömästi totta, ja Pyhä henki myös vakuuttaa meidät niiden erehtymättömyydestä. Eli nämä 4 syytä, miksi meidän tulee luottaa Luukkaan kirjoituksiin ja Uuden testamentin sanomaan, eikä pelkästään meidän, myös aikoinaan Teofiluksen, oli 1. Todistus profetioista, 2. Silminnäkijätodistus, 3. Loogisuus ja 4. Erehtymätön Jumalan sana. Ja kerrataan, mitä olemme nyt tämän saarnan aikana oppineet. Luukas kirjoitti korkea-arvoiselle Teofilukselle, joka oli ilmeisesti korkea-arvoinen uskoon tullut Rooman valtakunnan virkamies, jolla kuitenkin saattoi olla hieman epävarmuutta hänelle opetetuista asioista. Teofiluksen epävarmuutta saattoi lisätä se vaino, jota tämä monikulttuurinen juutalaisten ja pakanoiden muodostama sekasakki oli alkanut saada osakseen. Lisäksi häntä saattoi askarruttaa, minkä takia suurin osa juutalaisista ei uskonut Jeesukseen tai hänen opetuslapsiensa opetuksiin. Luukas, pätevä historioitsija ja teologi, kertoo Teofilukselle, miten hän on tutkinut kaiken tarkkaan alusta alkaen ja kirjoittaa nyt niistä järjestelmällisesti. Hän myös muistuttaa, että Jeesuksen elämä ja teot eivät olleet mitään satukertomuksia ja kuinka monet olivat ryhtyneet tekemään niistä yhteenvetoja ja kuinka ne olivat tosiksi tunnettuja asioita. Evankeliumissaan Luukas siis kertaa ja vahvistaa Teofilukselle asioita, joita hänelle oli jo opetettu. Kirjassaan Luukas kertaa Jeesuksen elämänkulun, kuka Jeesus on, miten tiedämme hänen olevan Jumalan valittu, mitä hän tuo ihmiskunnalle ja miten otamme pelastuksen vastaan. Luukas myös osoittaa heille, joita israelilaisten Jeesuksen yleinen torjunta ja pakanoiden yleisempi Jeesuksen hyväksyminen huolestuttaa, kuinka he voivat nähdä Jumalan pitäneen kiinni kaikista israelilaisille antamistaan lupauksista heidän väliaikaisesta torjunnastaan huolimatta. Sillä välin Teofiluksen ja muiden kristittyjen tulisi olla uskollisia jopa vainon ja torjunnan keskellä, odottaen kärsivällisesti Jumalan suunnitelman lopullista täyttymistä, sillä kaikki valta on annettu Jeesukselle Kristukselle, joka istuu Jumalan oikealla puolella, kunnes hän aikojen lopussa palaa kaitsemaan kansoja rautaisella valtikalla. Ilmestyskirja 2.27. Näin ollen Luukas ei pelkästään yhdistä tapahtumia, lupaustäyttymys, mutta samalla antaa varmuuden asioista, jotka eivät vielä ole täyttyneet. Teofilus ja me voimme luottaa kaikkeen tähän, koska meillä on profetioiden antama todistus, silminnäkijätodistukset, loogisuus ja Pyhän Hengen todistus puolellamme todistamassa kaikkien Luukkaan kirjoittamien asioiden puolesta. Rukoilkaamme. Kiitos Jumala siitä, miten käytit Luukasta siunaamaan Teofilusta ja muita sen ajan kristittyjä. Pyydämme, että siunaat samalla lailla
myös meitä käydessämme läpi niitä asioita, joita viisaudessasi ohjasit Luukasta kirjoittamaan. Älä anna sanasi palata tyhjänä, vaan anna sen tehdä meissä se, mikä sinulle otollista on. Sitä varten sinä sen lähetit. Lisää samalla varmuuttamme sinun lupauksiasi kohtaan. Me uskomme, mutta lisää uskoamme. Poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä, eli hänen tahtonsa mukaisesti ja arvovaltaa käyttäen me rukoilemme. Aamen. Lisää saarnoja osoitteessa maallikkosaarnaaja.com.